Raatokainen. Mikä minä? En tiedä yhtään, en koskaan käynnistänyt ketään peliä. Hyvän näköinen jään. Joo, okei. Okay. Noniin. Kultunen. Eikä etkillä on kultakka. Ui, siellä on paljon. Mani, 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 mani. Painakaa joku tää. Okei, okay. En tiedä yhtään mitä se tarkoittaa. Winter Borke. Make your way around the portal with the sensors. Dodge hazards and systems. This is the weapon cache which is worth the weapon. We've got the guns and shit. Nyt on nimittäin. Onko sä halunnut tappamaan porukkaa? No joo, joo, tässä on niin guns and shit. Raatokone starter. Kuka liikkuu? Mitä tätä ajetaan? Tuo kattunakin ne frendejä. Tässä on samanlainen lautapeli kuin siinä oli. Se bamboozle. Let's play bamboozle! Kuka et joo yhtään mitä tapahtuu. Make sure not to fall in the bottom. No niin, force start. Näin. You fuckers. Et ei näe kyllä mitään. Maksilla vittu puolet isompi ruuta kuin meillä. Pitääkö sinne mennä? En minä tiedä. Minä menet takaisin. Metsästä kai. En minä tiedä. Onko minä maalissa? Mitä mun pitää tehdä? Onko mä ampua te tehdä? Näkin ihan helvetin kaukana. Näkin tuli maaliin ilmeisesti. Tuetaan muuten. Nyt on. Nyt on peli. Jos, ei, nyt jos minä sanon, että mikä peli tää on, mitä te pelaatte silloin viimeksi, niin nyt sanon, että nyt on löytty vielä niinku 100 kertaa vittu hirveä. Kato! Eikö se pitää ymmärtää turpaa? Niin, heitetään noppaa ja lähdetään juoksimalla niin jäälautoille. Spin your way to victory by knocking other players off. Niin, kata nyt meidän turpaa. Mäskin pallo on. Order player die damage. Order start. Joo, niin. Missä minä on? Minä on tämä tuo vihreä. Minä on tämä. Mä vihreä. Oh. Eli kärpäinen minä liitteni tuonne ajoin. Mä oon helvetti minun kukkulaan tavit. On kippa. Kumpi lähtee kippaan? Tämä on... Paina koraa siellä. Kyllä, todellakin painetaan. Eikö mä pysy keskellä tekin? Ei. Sun pitää pitää... No en... Miksi sinä tuli ikkiin? Arraa kätis. Takkissa on mennyt. Arraa s***. Olipa hyvää. Tänään miten vammanen peli. Mikäs tuo? Kato, tuonne jää näitä avaimia tuolla. Juus. Ohohohohoho! Miten Redmond? Mikään mieleen, kun ollaan ystävä. Ylää! Ai täällä vaan häviää jalkojen alta niin kuin noin. What the fuck? Okay. Olipa hyvä! Come on! Tactical Cactus Skies. Totta kai. Kaktusta. Neljä. Neljä. Ne. Nyt ei muuten kukaan ole raamattu. Borstarttiin. Eikä luetko Borstarttiin. Oho! Ei tää kilipä. Mikä minä on? Miks mä oon näin päin? Mikä minä oon? Miks toi menee näin? Minä oon tää viihde. Eks katoo kun mä lähden. Millä sä kiihdytit? En millään. Millä kiihdytätte? Eikö tuota ohjeita? Millä kiihdytitte? Voitteko kertoa? Yes! Raatokainen. Pidät ihan reilu. Ai satana, miksi mä jäin tuohon? Miksi vihreillä on noin paljon pajoja alassa? Ne vaihtuu. Varmaan äsken tuttiin pelaa. Ei portartti, että lue niitä. Grab as much loot as you can. Nyt on autotie muuten, varokaa. Oh shit. Minnekö nää viihdyt? Sehän vie tuonne takaisin tuonne päkkiin. Okei, jäi viime hetkellä auto alle. Se nyt on
Nyt on säkkiä pajalla. Tää vetää riskille. Tää tulee sitä. Eihän tästä tule nyt hevon pe... Ei pitää häiritämään tuossa oli. Kerennyt enää tänne maaliin ja viimeisen. Kyllä, ihan ylivoimaisesti. Ihan ylivoimaisesti. Mitä tässä pitää tehdä? Punainen voitti. Pelo mitä just precise. Just precise systems. No niin. Miks mä oon tässä? Voiks tälle? Raka. Ei mene vissiin nopeesti. Minä saan! Pääs jätkä pääs ensimmäistä kertaa tuntiin pois. Kuka oli diskuassissa tossa? Siinä kyllä me ollaan lahjaa. Ui! Oho. Aa. Alteri. Oho. Mitä kaikki räjähti? Ai joo. Sitten lähti ensin. Kuka? Eikö minä olin keltainen? Enkä ollut muuten keltainen. Oi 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 oi! Mitkä tyytiin? Tää lopuu varmaan ihan. Milloin tää niinku päättyy? En tiedä yhtään. Milloin joku voi? Kova vaihdetaan peliä. Turn 12-25. Raatu.